Ja lämpimästi tervetuloa kaikki tähän vammaisten henkilöiden henkilökohtaisen budjetoinnin hankkeen käynnistystilaisuuteen. Ja mä edustan täällä STM, eli hankkeen rahoittaja, ja totta kai tervetuloa myös ihan omasta puolestani. On hienoa, että ollaan vihdoin tässä käynnistysvaiheessa. Paljon on työtä takana, etenkin täällä THL:ssä, mutta myös teillä siellä alueellisissa hankkeissa on tehty suunnitelmia, ja nyt sitten päästään saadaan vauhtia lisää tähän hankkeeseen. Mä toimin STM:ssä muun muassa vammaispalvelujen asiantuntijana yhteisöt ja toimintakykyosastolla ja sen toimintakykyyksikössä. Kaikkiaan 9 kuntien ja kuntayhtymien hankeehdotusta sai viikko sitten ennakkotiedon siitä, että STM on esittämässä niille valtionavustusta. Ja nyt mulla on sitten vihdoin ilo kertoa, että ministeri Kiuru on ehtinyt allekirjoittamaan lopulliset avustuspäätökset. Ja nämä päätökset on aivan ennakkotietojen mukaiset. Eli 9 hanketta tulee alueilta osallistumaan tähän HB-hankkeeseen. Ja mä luettelen nyt nämä hankkeet. Eksote. Espoo, jolla on kumppanina sitten alueelta Lohja, Karviainen kuntayhtymä, Kirkkonummi, Kauniainen. Sitten on Essote, kumppanina Vaaliala, Etevä kuntayhtymä, Keski-Uudenmaan sote, Tampere ja sieltä Pirkanmaan aluetta, Vaasa-Laihian sote-kuntayhtymä, Vantaa ja Verso-liikelaitoksen Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä. Ja kaiken kaikkiaan nämä hankkeet on saanut 2,9 miljoonaa euroa valtionavustusta HB:n kehittämiseen, eli kohtalaisen merkittävä panostus uuden palvelujen järjestämistavan kehittämiseen. Ja hankkeet saa lähipäivinä vihdoin myös ne kirjalliset avustuspäätökset, ja ne toimitetaan hanketta hallinnoiville kunnille ja kuntayhtymille sekä sitten hankehakemuksessa mainitulle hankkeen yhteyshenkilöille ja totta kai myös sitten aveille ja tänne THL:n päähän. Ja ne tulee sekä perinteisellä postilla, ihan saantitodistuksella sinne hankehallinnoijalle ja sen lisäksi sähköpostitse tieto edellä mainituille kaikille tahoille myöskin. Korona on tänä keväänä ja kesänä ja syksynä tuonut lisähaasteita meille itse kullekin, myös erityisesti kuntakentälle, joten suuri kiitos siitä, että teillä on riittänyt aikaa ja intoa laatia hankehakemuksia näiden kiireiden keskellä. Ja kiitos myös kuntien ja kuntayhtymien lisäksi järjestöille ja yhdistyksille, jotka ovat sitten kuntakentän kumppaneina näissä rahoitettavissa hankkeissa. Näissä aikaisemmissa tilaisuuksissa STM on yleensä edustanut puheenvuoroissa lakimies Kirsi-Maria Malmlund Laakso. Hän jäi kesällä perhevapaalle, joten nyt sitten jatkossa minä olen ollut sitten kesän jälkeen päävastuussa tämän HB-hankkeen osalta STM:n päässä. Ja nyt mulla on ilo kertoa, että eilen meillä aloitti STM:ssä Kirsi-Marian sijainen, ja mikä hienoa, hän on iloksemme lakimies Sirkka Sivula, joka on ollut täällä THL:ssä aktiivisesti valmistelemassa HB-hanketta ja siirtyy nyt sitten STM:n puolelle jatkamaan tätä työtä. Eli jatkossa Sirkka Sivula ja minä olemme sitten STM:n päässä yhteyshenkilöt, ainakin niin kauan kuin Kirsi-Maria sitten palaa taas perhevapaalta. Ja on tosi hienoa, että me saadaan tämän HB-lainsäädännön valmisteluun vahva kunta- ja asiakasnäkökulma ihan valmistelun alusta asti. Ja me on myös korostettu sitä THL:n kanssa, että samalla kun tässä hankkeessa kehitetään henkilökohtaisen budjetoinnin Suomen mallia, niin me voidaan kehittää myös vammaispalveluihin liittyviä toimintakäytäntöjä, vammaissosiaalityötä
ja palvelujen sisältöä jo ennen mahdollisia lainsäädännön muutoksia ja uudistuksia. Alueellisella hankkeella ja valtakunnallisella hankkeella alkaa nyt tiivis runsaan vuoden työ. Tähän työhön THL antaa vahvan ja asiantuntevan tuen hankkeille. Ja hankkeella on myös THL:n asettama ohjausryhmä. Suuret kiitokset THL:n hanketiimille tähänastisesta työstä. Ja lopuksi ei muuta kuin onnea ja menestystä meille kaikille hankkeessa mukana oleville ja antoisaa HB-hankkeen käynnistyspäivää kaikille. Kiitos.